Hyvät katsojat, tänään me puhumme seksistä. Sehän on mukavaa varsinkin, jos on hyvä kumppani ja uskollinen sellainen. Minulla on tänään vieraana mies, joka tietää seksuaalisuudesta enemmän kuin kukaan meistä kenties. Hän on tehnyt kirjan. Hänen nimensä on Tapio Puolimatka. Hän on professori. Ja hänen kirjansa nimi on Seksuaali vallankumous perheen ja kulttuurin romahdus. Tästä puhumme. Romahtaako perhe ja mitä tapahtuu korkeakulttuurille? Tervetuloa professori Puolimatko. Olemme sopineet, että sinuttelen häntä. No, kiitos. Lähdetään tästä kirjasta liikkeelle. Miksi tällainen seksuaalivallankumous, perheen ja kulttuurin romahdus? No sen tarkoituksena on kuvata yhtä aika keskeistä prosessia, mikä on nyt käynnissä meidän kulttuurissa ja yhteiskunnassa. Eli sanotaan, Länsimaisessa historiassa on ehkä ollut viisi eri seksuaalivallankumousta, siis antiikin Kreikassa, Roomassa, Ranskan suuressa vallankumouksessa, vallankumouksessa ja nyt toivottavasti sitä alkaen Euroopassa. Ja Onko nämä kaikki mennyt pieleen? Nimenomaan, juuri niin, että, että jos me katsotaan historiaa, mitä unohdetaan nykyään tehdä, niin me nähdään, että silloin kun esimerkiksi Ranskan vallankumous tai Bossevikin vallankumous vapautti seksuaalisuuden ja purki melkeinpä avioliiton, niin seurauksena Ranskan vallankumouksessa oli se, että heitteli jätettyjen lasten määrä kolminkertaistu kymmenes vuodessa. Bolshevikin vallankumouksessa, mehän tiedetään, että siellä hyvin pihan oli 4-7 miljoonaa katulasta, muun muassa tästä syystä. Eli siis... Kun tämä perheen idea on tämä isä, äiti, lapsi, kolmoissidos, kun se kolmoissidos rikotaan, niin sitten lapsille tulee elämä aika vaikeaksi. Tämä on todella mielenkiintoinen yhteiskuntaa ravisteleva öö, kysymys. Meillä Suomessa nyt näyttää trendi olevan se, että mitä useamman kanssa ehtii makamaan, niin sitä parempi. Mitä mieltä olette siitä? Niin tämä on nyt osa, yksi osa sitä sellaista, jos tätä seksuaalisen vapauden ideaa, niin siinä on yksi ajatus se, että me ollaan vain eläimiä ja eläimiä, jolloin on viettejä Ja sitten se onni on sitä, että sä vapaasti toteutat näitä viettejä Ja tämä oli yksi asia, mitä esimerkiksi Marquise de Sade pohti. Hän oli Ranskan vallankumouksen vasemmistojohtaja. Mm -hmm. mutta, mutta hän, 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 oli siis Bastilissa vankina silloin, kun vallankumous alkoi. Hän oli kuudensaan uh, vankila, sellissään kuudensaan pornografisen kirjan kokoelma. Ja, mutta hän analysoi sillä tavalla, että, että jos sä antaudut elämään ikään kuin eläin, seksuaalisten halujen mukaan, niin se tyydytyksen aste hyvin nopeasti alkaa laskea. Ja, ja mitä sä voit sitten tehdä? Sitten sun pitää löytää jotain epätavallista, ehkä jotain luonnotonta. Ja lopulta siis Markit saaren mukaan, sä päädyt sadismiin. Sun täytyy saada jotain voimakkaampia impulssi Eli se ongelma on nyt tässä, että että kun tämä on yksi käsitys seksuaalisesta vapaudesta, että elät vapaasti näiden halujen mukaan, niin se vastakkainen näkemys on se, että oikeasti seksuaalinen vapaus on sitä, että sä pystyt hallitsemaan ja halut, niin sä voit elää rakkauden mukaan. Ja si si silloin siis sä voit löytää sen. No Onko nyt menossa jonkunlainen määrätynlainen niinku agenda oikein, että ihmisiä pyritään vapauttamaan, nauttimaan seksuaalisuudesta vapaasti? No semmoinen agendahan on ollut siis kaikissa näissä seksuaalivallankumouksissa. Ja, ja sitä on kehit- on kehitelty teoreettisesti. Sitä kehitteli siis Ranskan vallankumouksen ja vallistuksen niin maalistuneet ajattelijat. Sitä kehiteltiin Bolshevikin nykyään yhtä lailla siis se on tietty ideologia, tietty ajatus, tietty ihmiskäsitys. Että jos me ollaan vaan eläimiä perimmältään, niin silloin se onni on siinä, että me aidosti toteutetaan halujamme. ja, ja nyt sitten... Ne, jotka uskoo tähän, ne uskoo siihen, että seksuaalisuus vapautetaan ja, ja ehkä että lapsikin kasvatetaan jo. Aika varsasti asti niin kuin hyväksymään kaikki seksuaalisuuden muodot. Sitten ne ajattelee, että kaikki ennakkoluulot häviää, syrjintä häviää, kaikki on onnellisia, ja rakastaa toisiaan. Siis että siellä on tietty, Näin ei käy. aika optimistinen usko. Näin ei siis käy. No tässä nyt Suomessakin poliittisessa kentässä on, on vireillä jollakin taholla semmoinen, että voitaisiin olla useamman vaimon kanssa tai miehen kanssa naimisissa. Siis tämmöinen polyamuria, tai miksei myöskin ehkä sitten loppupäässä tämmöinen panseksuaalisuus. Niin, niin tota, onko tapio puolimatka seksuaalivastainen? No, mä siis korostasin sitä näkökulmaa tässä, oikeastaan niin kuin lähtien sieltä Marquis de Saaden logiikasta, että jos antautuu seksuaalisille haluille irrallaan moraaliarvoista, siis siitä toisen kunnioittamisesta, toinen on niin kuin itseisarvoinen persona, toinen ei ole väline koskaan, niin silloin, vähän kerrassaan se aste laskee ja silloin et sit, siltä, sillä tiellä itse asiassa se seksuaalisen nautinnon niin aste vähenee, mutta se varsinainen, niin kun, kun ihminen on arvotietoinen olento, siis, niin seksuaalinen nautinto niin varsinaisesti toteutuu semmoisessa tilanteessa, että eletään siis rakkaussuhteessa, nimenomaan elinikäisessä uskollisessa rakkaussuhteessa, jolloin se seksuaalisuus on palvelee sitä rakkautta. Se ei ole siis ensisijaisesti ikään kuin, että kaksi ihmistä harrastaa yhdessä itse tyydytystä. Aivan, eli jos ymmärrän oikein, että tämähän on tietysti syvä tieteen laji, josta minulla ei ole mitään käsitystä, niin tarkoitatko sitä, että, että, jos mulla olisi vaikka nyt viisi vaimoa, niin tuota, mä en voi rakastaa heitä kaikkia yhtä aikaa samalla suurella sydämellä? Se on yksi osa sitä. Ja sitten toinen osa on se, että, että kun jokainen näistä viidestä vaimosta haluaisi, että hän olisi se ainoa, niin. Ei ainoastaan ykkönen, vai ehkä ainoa. No onko tässä nyt sitten semmoinen juttu, että mies haluakin olla se kuningas, että häntä palvotaan? Onko tässä tämmöinen alistamisen tai tämmöisen hyötymisen, esineellistämisen aspekti olemassa? No se on, se on, hyvin vahvasti siis mukana. Ja siis sehän kuuluu itse asiassa osana tähän valistuksen materialistien niin Lametrin ja Desaden niin kuin ajatteluun. Eli että, siis, että jos mulla on oikeus vapaasti toteuttaa haluja, niin tietysti silloin Äh, poisesta ihmisestä tulee jollakin tavalla väline niiden halujen toteuttamiseen. No varmasti professorina seuraat hyvin tarkasti Suomen yhteiskunnallista kehitystä suhteessa näihin asioihin. Missä nyt oikein niin aikajanalla mennään? Tuleeko Suomeen lainsäädäntöön tämä moniavioisuus vielä? Että se oikein säädetään tämmöinen laki, että se on ihan ok. Mä en oikein ymmärrä, että miten kaikkien näiden oppien kanssa pärjää, kun yhdenkin kanssa saattaa jollakin olla ongelmia. No meil, nyt siis on jakautunut tämä yhteiskunnallinen tilanne sillä tavalla, että et siis varmasti meillä on niitä, jotka ajaa, mutta se aika pieni vähemmistö, joka sitä aktiivisesti ajaa. Se mutta äänekäs. Äänekäs on äänikäs, joo. ja suurin osa siis on saatu jollakin tavalla hiljaisiksi. Ja sitten on aika pieni, pieni vähemmistö, joka aktiivisesti vastustaa tätä, et Se nyt se riippuu tästä voimatasapainosta. meidän ongelmanhan on siis se, että niin kuin valtamedia sensuroi aika lailla tätä näkemystä, joka puolustaa tämmöistä Sen mä esimerkiksi kirjoitin Uuteen Suomeen tuossa viikonloppuna artikkeli, jossa mä sanoin, että opetushallitus murentaa korkeakulttuurin perusta, kun se ajaa tätä tämmöistä seksuaalista vapautta tässä kirjassaan tasa-arvoon, taitolajiin. Niin se, ei se ollut siellä kuin kaksi päivää, niin se Uuden Suomen toimitus poisti sen. Eli, eli se koettiin jotenkin, että ei sitä oikein voi sanoa enää. Että... Eli jo olet niin noita vainon kohteena. No siis se ei varmaan kohdistu minun henkilönä, vaan se on siis semmoinen asia, että jotkut ajatukset koetaan niin vaarallisiksi, ehkä, ehkä koetaan, että ihmiset syyllistyy. Tämä on ehkä se, mitä siinä on taustalla. Siis tämä syyllisyyden ongelma on aika suuri, siis, koska kaikki me ehkä jollakin tasolla ollaan syyllisiä seksuaalisella alueella. Niin sen puolen kulttuurissa on niin vahva semmoinen tarve ikään kuin, jopa siis esimerkiksi torjuu sellainen perhetutkimus, joka osoittaisi, että lapsi voi parhaiten isä ja äidin luona. Tässä Äskettäin vieraili Suomesta niin kuin Mark Regnerus, joka siis on tutkimuksessa vahvasti tuonut esille, että hän on joutunut valtavan niin painostus- ja kampanjan kohteeksi sen takia. Okei, puhutaan ihan lyhyesti vielä panseksuaalisuudesta. Kaikki tietää pansuolan, mutta tämä voi olla vähän te vieras termi, tämä panseksuaalisuus. Niin mitä se oikein on? No panseksuaalisuus tarkoittaa siis ikään kuin kaikki seksuaalisuutta. Sitä voi kuvata tällä tavalla, että nythän yksi perus yksi tämmöinen johtava seks, äh, seksuaalitutkija kuin Alfred Kinsey. hän oli alun perin hyönteistutkija. Hän oli 20 vuotta hyönteistutkijana, tutki äkämäpistiäisiä ja sitä hän tuli seksuaalitutkija, mutta hän tutki ihmisiä niin kuin hyönteisiä. Eli siis hän ajatteli, että ihmiset, ihmisillä on, hän alko siis, hän pyrki saamaan joku selville koko luonnon on koko luonnon muuntelun. Ja hän, koska hän löytää, kun hän meni vankiloihin haastattelemaan seksuaalirikollisia, hän löysi kaikenlaisia niin perversioita siellä. Niin hän sanoi, että itse asiassa että nämä, ei tässä ole mitään oikeaa tai väärää, vaan kaikki nämä mahdollisuudet on ihmisellä. Eli, ja sitten onnellisin on se ihminen, joka toteuttaa ne kaikki. Eli siis, että pitäisi poistaa kaikki estot, että sä voit elää kaikenlaisia, mikä tahansa tapa antaa sulle orgasmin, olisi se sitten ihmisen tai eläimen kanssa tai miten tahansa pornografian kautta, niin niin sitten sinun pitäisi vain elää niiden, toteuttaa näitä haluja seestottomasti. Mu eli tätä on panseksuaalinen idea. Eli se on tämmöinen pervonormatiivinen. Nimenomaan pervonormatiivinen. Eli pervonormatiivinen tarkoittaa siis sitä, että se mitä tämmöisessä yksiavioisen naisen ja miehen avioliittoa korostavassa näkemyksessä pidetään perverssinä, niin tässä näkemyksessä kaikki on normaalia. Ei ole mitään perheessä. Onko ihmisellä nyt tullut sellainen käsitys, että jos on naimisissa saman ihmisen kanssa kymmeniä vuosia, se on tylsää? Vai mistä johtuu, että, että tämmöisellä niin kuin kaikenlaisella hurjastelulla on näillä alueilla ikään kuin tilaus? Vai onko se tilaus? No siinä osittain voi olla myöskin tämmöinen poliittinen syy. Et nythän jo, jo Marquis de Saade pohti sitä, että, että jos ihminen on tasapainossa ja siellä on moraalista elämää, niin sitä ei voida kontrolloida, sitä ei voida hallita. Mutta jos ihminen on antautunut haluilleen ja se ehkä addiktoituu jopa seksuaalisuuteen, niin sitä voidaan hallita, sitä voidaan ohjata ja sillä tavalla voidaan saada aika yhteiskunnallinen muutos, yhteiskunnallinen vallankumous. Eli, ja samahan se oli ne pyrkii hajottaa perheen, jotta saataisiin pahvempi ote yksilöistä, koska kun Perhe hajotetaan, niin yksilö altistuu siis propagandalle. Se onhan siinä ainakin taloudellinen etu siis niille, joilla on mediat käsissään, että siis ne pystyy saamaan rahaa ihmisistä, jotka etsii halujensa tyydytystä. Kiitos, Tapio Puolimatka-professori. Katkon jälkeen me palaamme jälleen, hyvät katsojat, ruutuun ja me puhumme muun muassa siitä, että voitteko kuvitella, sänkyhommilla voi olla vaikutusta korkeakulttuuriin. Katsotaan mainoksia näin ja me kaupalliset tiedotteet ja palaamme sänkykammariin. <tos> <tos> Väität kirjassasi, että, että seksuaalisella ä, elämällä on vaikutusta ollut historian lehtien havinan aikana myöskin korkeakulttuurin kehitykseen tai sen romahtamiseen. Onko tästä jotain näyttöä? nyt no, niin mä aika lailla esimerkiksi Harvardin yliopiston sosiologian professori Karle Zimmermannin tutkimuksia. Hän on kirjoittanut tämmöisen massiivisen 800-sivuisen teoksen perhe ja sivilisaatio. Ja siinä hän analysoi sekä antiikin Kreikan, Rooman, että länsimaiden kulttuuria. Siitä näkökulmasta, että, että hän katsoo, että aina kun perhe alkaa hajota, niin sen seurauksena sitten muutaman sukupolven kuluessa myös niin kuin korkeakulttuurin toimin, taso alkaa laskea ja sen elinvoimaisuus vähenee. Koska isä, äiti, lapsi, kaksoissidos on edellytys sille, että lapsi, kehittää niitä valmiuksia, joita tarvitaan korkeakulttuurin niin kuin, kehittämiseen. No tämä sukupuolineutraali vallankumous, joka nyt on jo saanut lainvoiman Suomessakin, niin mitä mieltä olet siitä ja sen seuraamuksista tulevaisuudessa esimerkiksi suomala suomalaiseen yhteiskuntaan? No nythän esimerkiksi niin opetushallituksen oppaassa tasa arvoon taitolajiin, niin siinähän ajetaan sellaista agendaa, että enää ei saisi sosiaalista tyttöjä tytöiksi ja poikia pojiksi, vaan pitäisi luoda tämmöinen tilanne, jossa jokainen lapsi itse määrittelisi, mitä sukupuolta hän on. Mutta nythän me nähdään siis, että sen seurauksena niiden lasten määrä, jotka kärsii näistä sukupuolen jotenkin identiteetin sekanuksista niin se kasvaa. Koska, jos, koska lapsillahan tämä kaikki on epäselvää vielä enemmän tai vähemmän. Ja jos aletaan ikään kuin ruokkia sitä epäselvyyttä sen sijaan, että vahvistettaisiin sitä sitoutumista biologiseen sukupuoleen, niin silloin me luodaan ongelmia ja se tulee hyvin kalliiksi lopulta yhteiskunnalle. Niin nämä operaatiot ainakin ovat tosi hintavia, mitä ihmisille tehdään. Ne on tosiaan sen enempää kantaa, mutta kai se voidaan todeta, että, että yhteiskunnassa olisi järkevää tukea ihmistä löytämään oma aito identiteettinsä Niinkö? Niin ja kaikkein suuri ongelmahan on se, että jos aletaan tehdä vaikka hormoni, siis murrosia nestäviä hormonihoitoja jollekin jo 11-12 varhaismurrosia oleville lapsille, niin niistähän tulee sitten hedelmättömiä. Ja, ja, ne joutuu tarvitsemaan sitten jonkunlaista hormonihoitoa koko loppuelämänsä. Ja, kuitenkin me tiedetään tutkimuksesta, että jos me annetaan niiden normaalisti kehittyä murrosia läpi, niin neljä viidestä niistä lapsista, joilla on jonkunlaista sukupuolisekannusta, niin niistä, ne alkaa no, luonnosta identifioitua omaan biologisen sukupuolelta. No, miten tähän pitäisi nyt suhtautua? Siis, kuka tahansa meistä saattaa jollakin tavalla kokea jos, joskus outoja ajatuksia ää, aivokopassaan, että jos joku väittää, että olen kolme metriä pitkä, niin mitä hänelle pitäisi sanoa? Tarkoitan nyt sitä, että, että siis, voiko ihminen itse todellakin ää, määritellä väärin oman identiteettinsä suhteessa seksuaalisuuteen? No, otetaan nyt vertailukohdaksi vaikka nuori, joka kärsii anoreksiasta, niin aletaanko me tehdä hänelle rasvaimmuja? Siis ehkä hän itse ajattelee, että hän tarvitsisi sellaista, mutta ne rasvaimut voisivat olla hänelle terveydelle vaarallisia. Eli siis kysymys on lähinnä siitä, että ollenkaan vähättelemättä sitä, että tämä voi olla sellainen ongelma jollakin, Ihmisellä, joka ehkä on koko elin iänä. Mutta kuitenkaan me ei voiteta mitään kulttuurina siitä, että me väitetään, että tämä biologinen sukupuolijako ei olisi todellisuutta. No eri uskonnoissa suhtaudutaan näihin seksihommiin vähän eri tavalla. Ja islam on moniavoisuuden suhteen myönteinen. Sitä teissä totta kai sielläkin jotain rajoja varmasti on. Miten hyvin tunnet tätä taustaa? Ja suhteessa myöskin sitten korkeakulttuurihistoriassa, niin minkälaisia vaikutuksia islamin uskolla on ollut siinä? No Simmerman hän pohtii juuri tätä kysymystä, koska se on, se on tavallaan vasta-argumentti siis, koska nythän kun islam vallotti maailmaa, niin se aluksi loi pohjan korkeakulttuuri, niin sanottu islamin kulta-aika. Mutta, mutta hänen selityksensä mukaan niin syynä on se, että, että kun he vallotti näitä esimerkiksi kristittyjä alueita, esimerkiksi Syyria, Egypti niin niissä kasvatetut naiset, ne oli kasvatettu yksiavioisuuteen. Eli, eli, eli tota, ne omistautu perheelleen luonnostaan. Mutta sitten niinku sukupolvien kuluessa, kun tämä moniavioisuus tuli vallitsevaksi. Aluksi siis niissä kulttuureissa muslimithan oli vähemmistö, ehkä 10 prosenttia vaan. Suurin osa säilyi Vähän kerrassaan se sitten islamisoitui. Ja me tiedetään, että se islamin kulta-aika, niin sehän kesti muutaman vuosisadan. Ja sitten se is, is, islamin se kulttuurinen luovu, luova potentiaali alkoi heiketä. Ja monet näistä islamin naisista analysoisi niitä jännitteitä, joita tämä tuo perheeseen, kun on moniavioinen tilanne. Ja, ja miten se estää itse asiassa sitä niin kuin yksilöllisyyden kehitystä. Tämä ei tietysti ole mitenkään vieras myöskään kristilliselle teksti, tekstimassa, oli, jos ajatellaan Raamatun vanhan testamentin kirjoituksia, niin siellä on kuningas Salomo, hyvä esimerkki, valtava määrä naisia. Sitten Lemek ensimmäisenä taisi tuoda moniavisuuden. Miten, miten, voidaan, niin kuin, ja voidaan yleensä Raamatulla jotenkin tai kristillisellä vakaumuksella perustella vastaan sitä, että moniavisuus ei ole hyvä juttu? Jos me luetaan raamatukuvauksia näistä moniavioisista tilanteista, niin niissä näkyy ne jännitteet. Jos ajatellaan vaikka Jaakobin suhdetta, Raakeli ja Lea. Siellä on valtavat jännitteet. Ja ne jännitteet heijastuu lapsiin myöskin. Eli, eli Raamattu ei kuvaa siis moniavioisuutta tämmöisenä niin kuin onnellisena tilanteena, vaan hyvin jännitteisenä tilanteena. Ja, ja Rehellinen kirja siis. Niin, nimenomaan. Joo, jatkakaa vain. Joo, että siis, joten siltä pohjalta siis... Raamatun normihan on selkeästi, minkä Jeesus sitten tuo vahvasti esille, että alussa Jumala miehen ja naiseksi, niin ja yksi avioisuus on se normi. No, puhutaan nyt hetki tästä, tästä tuota kristillisestä seksuaalietiikasta, niin minkälaista se oikein on? Onko se musta olemassa? Kyllä, että siis kristillinen seksuaalietiikka, jos ajatellaan, niin sen perustanahan on niin kuin tietynlainen, siis vastakkainen käsitys seksuaalisesta vapaudesta. Siis kun tämä... Tämmöinen moderni ja postmoderni käsitys seksuaalisesta vapaudesta on sitä, että, että sä saat vapaustuotetta halujassa. Mutta tämä kristillinen käsitys seksuaalisesta vapaudesta on sitä, että se seksuaalisuus on allistettu rakkaudelle, elinikäiselle vaimo- ja miehen rakkaussuhteelle. Jolloin siis se palvelee sitä rakkautta ja sen kautta voi syntyä uutta. Se suhde voi syventyä ja vahvistua ja sen hedelmällä voi syntyä lapsia ja perhe. Ja lapsi syntyy isänsä ja äitinsä kotiin, lapsi saa kehittää identiteetti suhteessa oman biologisen alkuperään. Eli seksuaalisuus palvelee juuri tätä kolmoissidosta. No ottaako kristillinen seksuaalitiikka kantaa siihen, mitä makuhuoneessa tapahtuu? No ottaa sikäli. Että, että kristillisen seksuaalietiikan ytimessä on se, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, jolloin jokainen ihminen on päämäärä itsessään kukaan ei ole koskaan kenenkään väline. Eli se on niin vastakohta tälle sadelaiselle ajattelulle, jossa mä voin käyttää ketä tahansa oman nautintoni välineen. Eli himon ja halun siinä tulee kai sitten kuitenkin kysymykseen. Nimenomaan. Että... että siis halu, seksuaalinen halu on, on niin normaalia kun se on alistettu rakkaudelle. Niin eikö isossa kirjassa ihan eka lehdillä sanota, että mieheen on sinun halusi oleva? niin ja sitten Raamatussahan on korkea veisu, joka on tätä erottisen rakkauden ylistystä ja kuvausta. Eli se on ihan ok tuntea halua vastakkaisen sukupuoleen niin kuin parisuhteessa Raamatun mukaan. Nimenomaan ja se on se yksi tapa siis joidenkin kristittyjen filosofian mukaan se on yksi tapa, jolla me ymmärretään kolminaisuutta. Eli siis, koska meillä on ajatus kolmiyhteisöstä Jumalasta, miten voi olla kolme, miten kolme voi olla yksi. Ja se idea on juuri se, että, että, kun mies ja nainen rakastaa toisiaan, niin, niin, he on kaksi persoonaa, mutta he on samalla yhteen, heidän rakkaudessaan hedelmänä syntyy kolmas, eli lapsi. No miten sitten yksinäinen ihminen ja hänen seksuaalisuutensa, totta kai ihminen on kuitenkin kokonaisluku sellaisenaan, niin miten se tapahtuu? No ihminen on luotu rakkautta varten, eli siis et seksuaalisuus on vain yhdenlaisen rakkauden ilmeneminen, eli siis aviolisen rakkauden ilmenemismuoto. Ja, ja, silloin tietysti se seksuaalinen energia, jota ei käytä siis seksuaalisuhteeseen, niin se on ihmisellä sit luovana potentiaalina niin kuin muulla tavoin ilmaista sitä omaa ihmisyyttä. No kirjassa mainitsit tämmöisen J.D., onko se Anvih, 1895-1936 brittiläinen antropologi, joka siis määrittelee yhteiskunnan soistiseen, manistiseen, deistiseen ja rationaaliseen, niin missä me ollaan nyt Suomessa tällä hetkellä? No mehän ollaan periaatteessa siis ö, oltu pitkään niin kuin siinä rationaalisella tasolla, eli niin kuin korkeakulttuuritasolla, koska meillä on pohjana tämä kristillinen seksuaalimoraali ollut, joka on nostanut tämän kulttuurin nyt. E, vaikea sanoa, että kun tämä alkaa, on alkanut tämä prosessi, tai hajoaa tämä ydinperhe, niin mihin me ollaan sitten menossa. Eli siis luonnostaan siis Anvin sanoisi, että, että kun se Yksiä jos häviää, niin silloin myöskin se alkaa kulttuuritaso tipahtaa. Puhutaan vielä vähän tässä, meillä on hetki aikaa, niin isä- ja lapsisuhteesta ja äiti- ja lapsisuhteesta, niin mikä ero näillä on? Siis totta kai me ymmärrämme, että äiti kantaa lapsen kohdussaan ja, ja jopa imettää rinnalla, mutta tuota, mitä muuta eroa? No nyt ei viime tutkimukset korostaa juuri nimenomaan sitä, että, että lapsen kannalta on hyvin tärkeää siis se, että se saisi näiden kahden eri sukupuolen sen erilaisen panoksen, koska ideahan on se, että niin isä ja äiti oikeasti ei tavallaan ymmärrä toisiaan siis siinä mielessä. Siis mies ei ymmärrä täysin naista, nainen ei ymmärrä täysin miestä, niin siinä tulee kaksi täysin erilaista näkökulmaa, jotka koko ajan elää jossakin mielessä vähän niin kuin jännitteisessä suhteessa siinä. Ja se on lapsille juuri hyväksi. Se on juuri sitä moninaisuutta, oikeaa moninaisuutta. Että sillä on kaksi erilaista näkökulmaa, jotka, joiden kanssa hän elää koko ajan vuorovaikutuksessa ja hän huomaa, että ne vielä voi rakastaa toisiaan. Minkälaisia seuraamuksia nyt sitten voi olla tutkitusti tämmöisellä vapaalla seksuaalisuudella naisiin ja miehiin? Onko sillä jotain vaikutuksia? No, päävaikutushan on se, että kun se hajottaa sitä ydinperhettä. Ja sitten kaikki, mikä hajottaa sitä ydinperhettä, niin se vaikuttaa heikentävästi ihmisten hy hyvinvointiin. Että ihminen voi parhaiten tämmöisessä onnellisessa parisuhteessa. Ja sitten kun se perhe alkaa hajota, niin... niin Paitsi, että aikuiset alkaa voida huonosti, niin erityisesti sitten lapset, nuorisorikollisuus, lapsen niin kuin tunneongelmat, käyttäytymishäiriöt, kaikki alkaa lisääntyä. Ja se lapsen niin kuin energia ja voima ei enää keskitykään siihen omaan kehitykseen, vaan se alkaa mennä kapinointiin. No tämä miehen ja naisen välinen avioliitto, niin voidaanko se vielä pelastaa vai onko se, onko se mennyt niin kuin junan mukana? No se voidaan ilman muuta pelastaa, koska meillä on esimerkkinä siis... Ne Nehän syntyi siis roomalaisen, kristillisyys syntyi roomalaisessa kulttuurissa, joka, jossa perhe alkoi atomisoitua. Ja se atomisoituu koko ajan. Samaan aikaan kristinusko kasvo. Eli syntyi siis semmoinen tilanne, että roomalainen äh, perhe hajosi, atomisoituu ja kristillinen perhe, vähän kerrassaan kun se kasvo, niin se muodosti vastavoiman ja Zimmermanin mukaan äh, Rooma hajosi, koska kristiusko tuli sen verran myöhään, että ei se ehtinyt, tai la, levisi sen verran hitaasti, se ei ehtinyt ikään kuin estää sen hajoamista, mutta sen Jälkeenhän sitten kristiuskon pohjalle syntyi tämä uusi eurooppalainen kulttuuri, kun germaaniheimot, jotka valtas Rooman, ne kristiuskoon. Ja meillä on ihan sama tilanne. Me voidaan edelleen niin kuin, muuttaa tämä trendi, koska nythän mitä pitemmällä me mennään tähän perheen hajoamisen suuntaan, sitä selvemmin nähdään ne negatiiviset vaikutukset. Ja, ja sitten se on semmoinen ponnannuslauta, jota voidaan käyttää sitten. Minä kiitän haastattelusta professori Tapio Puolimatka. Ja kiitos. Ja kiitän myöskin teitä, hyvät katsojat, mukanaolosta. Katsokaa Alfa-kanavaa myöskin tämän ohjelman jälkeen. Tutustukaa tähän kirjaan, seksuaalivallankumous. se itsellenne. Näin opitte lisää seksistä. Näkemiin.